Ja siis moi! Tää hevosta. Esittelyvideo. Okei, odottaa. Tässä on meidän Sirheus Tamma Sirkus. Tässä on meidän Hannover Tamma. Se on toi Mimmi. Se on mun oma hippo. Ja sitten tää on mun oma Setlan Poni Ari Ruuna. Eppu vähän taaksepäin ja suistuu. Tuossa on meikissä. Siis tässä on varsa, meidän Hafneus varsa. Ja se on Tamma ja sen nimi on Toffe. Täällä on meidän Haflingin hevosta Tamma Roosa. Tuossa on. Tässä on tässä on Humpon. Se on toi Minna. Kiia. Roosa. Toi on Roosa. Ja sitten tässä on taas mun hevonen. Se on Ari ja sen nimi on Todi.